ensimmäinen ikinä Tapper tiimipäivä on nyt käynnissä. Seppo Toutta, tervetuloa. Rupee tulee vähän lämpöinen tänne meidän koppiin. Syyskuussa ensimmäiset, kun ollaan itse me äiti ontelu, kun ollaan ihan pikkusen tullut erinäköistä. Tää onnistui ihan hyvin. Mikä semmonen työfiilis on? Ja ruvetaan lähteä salia kohti sinne niinku ruokalaskeutu, niin lähdetään kattoon sieltä vähän treenikuvia ja sen semmosia. Sitten saavuimme KK Express Seppälään. Näin mun pieni pää. Tää oli hieno, että päästiin tänne salille reenaamaan. Tää on meidän yksi ensimmäistä jälleenmyyjäsaleista ja kaikilla KK Expressillä myyään meidän remeleitä. Täällä on 1200 neliöä meidän käytössä kohta ja siellä rupeaa mankilla olemaan jo systeemit kuosissa. Jens, koko areena tänään? No, ehkä pieni verkkava, jos huomenna olisi kovat nostit. Miksi huomenna? No, kun me mennään maajoukkueen päävalmentajan silmiin alle. Sitten lähdetään kisoihin kahden viikon päästä, niin on ihan ok, että se näkee muutaman noston, että se tietää, osataanko me vielä vai ei. Varo! Miten menee? Et haastattele mua. Hyvin menee, sain tommosen hienon kassiin. Onko ollut kivaa päivä? Ihan mukava. Mihin mun pitäis kattoo? Mä aloitin etsiä tästä toimet, että jos mä löytäisin joku treenikaveri. Kukaan ei halua treenaa pakaroita. Moi. Terve. Karatetista tulee salille, niin mitä sinä sitten tehdään? Mitä sä yleensä teet salille? No sanotaan, että mä käyn yleensä 2 kertaa viikossa. Tai 3 kertaa viikossa salilla ja yleensä toinen päivä on työntöpohjaisiin liikkeen, toinen tempauspohjaisiin liikkeen. Niin tänään on työntöpohjainen päivä. Te titaan katsotaan vähän matsia, kun se potkaisilta pää irti. No me voidaan koittaa, mitä tulee. Ei painoita, nostat vaan se karhu, jonka kanssa painit, tai tässä tapauksessa kelkka, jota työnnät. Otetaan kelkkakisaa miehillä ja naisilla omat painot ja sekuntikellolla aikaa ja voittajalle on nokkolavaa pesen takakontissa. Ootsä kelkka kunnossa? Kyllä. Ootsä kelkka kunnossa, Lari? Totta kai. Puhut sä tosta vai drinkistä? No oon mä. No just eilen tein ja mä oon aivan jumissa. Mä en edes oo mukana tässä kisassa. Tää on liian vaisu mulle. Me nyt tehdään tää mahdollisimman jenkkimeiningillä, kun vedetään BVOta, niin auta. Hyvä. Mä voin alittaa nyt tän rimon tässä. Tosi hyvä. Oli, tänään oli semmoinen fiilis, että lähti niinku kelkka lähti kyllä sille tosi hyvällä sykkeellä, että vaikka eilen oli jalkatreeni alla ja sille, että Valkun kanssa tuossa just juteltiin sille, että oli jotenkin tosi hyvä askellus ja oli niinku tankkauskin meni kohilleensa. Miten meni kisa alkuun? No voitin. Voittaja ajalla 17.50 on Bettina. Koska on voitto mitä? Voittaja ajalla 16.06 Merkee. Hienoa. Vaan kokeilla. Yes. Totta kai meidän tiimipäivillä soi omat soittolistat.
tulee Spotifyn kohta julkiseksi. Tougher Hardcore ynnä muut soittolistat. Pikkusen kovaa porukkaa, ei mennä jaksa itse kuvata täällä, niin nähdään vaan vetää. Nää on kohta 2 tuntia veivannut täällä ihan täysin. Ei syyttä ole Tougher Teams. Meillä ei varsinaisesti mitään ideaa ollut, mitä kuvataan. Pistettiin porukka tekee mitä tykkää ja ne tossa pariutu keskenään ja nyt ne rupes reenaamaan. On mukava katsoa, miten porukka noin hyvin sopeutu uuteen saliin ja uusiin tuttavuuksiin. Ne reenaa tuolla menemään, siellä on ihan... Eivät ole ikinä nähnyt toisiaan ja siellä vaan reenaavat menemään. Pikkuille ruvetaan lopetteleen. Lyö vielä ryhmäkuvat tosta ja sitten lähdetään jatkoille. Meillä on mökki tuolla kauniin Jyväskylän, tai siis Jyväskylän nyt on joka paikasta kaunis. Mutta kun mennään vielä oikein tuonne järven äärelle, niin ai että on mukava. Okei, semmoinen niinku ihan samaa vaikka vettä tulee, mutta se on kyllä hyvä lopetus tälle. Mennään sinne vähän sitten saunomaan ja uiskentelemaan.